Missäköhän vitussa se oikeesti on se lisäraha? Missä vitussa tän on eduskunnan lisärakennus, perkele? Ei oo mitään käsitystä. Pitää varmaan tutkiskella. Senttinen, kun oli yhden taskun kohdalla, niin olisiko tää muuten mölynyt? En usko. No, nyt ei oo asiaan kuulumattomia asioita. Minne päin tästä pitää nyt mennä? Tuosta aulasta tullaan noutamaan teille. Joo, selvä. Kiitos. Eduskunnan oikeusasiamiehen tiedoksianto käydään hakemassa nyt täältä. Onpa komea hissi, tuollainen näköalahissi. Kuinkahan paljon siihen on palannut veronmaksajien rahoja. Siinä se päätös nyt on. Tätä ei voinut siis lähettää sähköpostilla. Ei, vaikka mä annoin jumalalta siihen suostumuksen. Musta tää on ihan outoa. Tietosuojavaltuutettu ja tietosuojavaltuutetun kanta on se, että vaikka kohdehenkilö itse haluaisi tuota asioita käsiteltävän sähköpostilla silläkin riskillä, että tuota tämä kyseinen tieto saattaa päätyä asiaankuulumattomien käsiin, niin ei. Siis tämähän se vittu ihan oikeesti on mun mielestä niinku perseestä tässä Suomen maassa, että edes itse omista asioistaan ei saa päättää. Nyt mulla on tää paperi tässä nenäneessä. Mikään laki ei kiellä sitä, että mä skannaan tän Facebookiin. Ja niin mä muuten varmaan perkele teenkin, koska tää on jotenkin niin vittu perseestä mun mielestä tää Suomen maa. Mä ymmärrän sen helvetin hyvin, että jos ei anneta suostumusta, niin silloin tietystikään ei levitellä mitään tietoja minne sattuu, mutta ei käytetä sitä riskiä, mutta se, että tää tulee postilla, niin mä pidän sitä jo saatana pienoisena riskinä, kun kerran tälle linjalle on lähetty. Ja asiahan vaatii jatkotoimenpiteitä. Seuraavaksi pitää ruveta valittamaan sitten siitä, että minkä helvetin takia postilaitos nauttii jotain vitunmoista suuremmoista luottamusta, koska siellä on, sanotaan näin, että siellä on kaiken näköisiä epämääräisiä lajittelijoita. Ja on ihan varmaan eri värisiäkin lajittelijoita. Eikä tarkisteta taustoja millään tavalla. Niin lähden siitä liikenteeseen, että postilla ei voi toimittaa tällaisia asiapapereita, koska sekin saattaa joutua. Se saattaa joutua kolmannen osapuolen käsiin. Ja näin ollen tietosuoja, tietoturva vaarantuu. Nyt seuraa mielenkiintoinen vaihe. Ei tässä ollut parkkipaikkoja täällä Helsingforsissa. Vaan parikymmentä minuuttia tässä nyt ollut kävelyllä. Vittu, onks toi oikein niin hieno mies, perkele loppuus? No, saatana, on siihenkin varmaan pitänyt pari 30 tonnia laittaa rahaa, että saadaan tollain ukko tohon istumaan. Onko sakko tullut? Mitä veikkaatte, onko tullut sakko? Ei tullut vastausta, ei ollut kommenttia.
olikohan se SDP-edustajat siinä liikenteessä, kun eivät kommentoineet. Ei oo sakkoa. Taas kerkesin perkele livahtamaan. Mutta kun ei nää runkkarit osaa täällä Helsingissä järjestää vittu edes sellaista parkkipaikkaa, mihin mahtuu peräkärry, niin joutuu vähän soveltamaan.